Meille yrittäjyydessä kaikkein tärkeintä on oman vision toteuttaminen, vastuu ja vapaus. Meidän yritys toimii täällä, koska Seinäjoki on meille koti ja me ollaan tosi ylpeitä juuristamme. Seinäjoki on yrittäjämyönteinen kasvukeskus, jossa toisten tukeminen on todella vahvaa. Me suositellaan Seinäjokea, koska täällä arvostetaan kasvollisia pienyrittäjiä, jotka toimii suurella sydämellä. Jos mun pitäisi kuvailla Seinäjokea yhdellä sanalla, niin se sana olisi kannustava. Mun sana Seinäjoen kuvailemiseen olisi kökkä.